Hello YouTubes, Watcher, terve hyvät YouTubettajat. Erään sivuston pyynnöstä, niin nyt yritän tehdä vähän pidemmän videon. Ja tää on vähän tyylin Life Update video. Yritän pysyä aiheessa. Voin ihan hyvin ja yritän syödä terveellisesti ja yritän jopa laihdutta, uskokaa tai älkää, se on kyllä vaikeeta, mutta yritän parhaani. Ja niin kuin huomaatte taustasta, olen mökillä edelleen, olen mökki-ihminen näin kesällä. Ja se johtuu traditioista, mitkä on kasvanut tänne pääkoppaan sisään lapsesta asti. Ja elämä rullaa ihan hyvin. On vähän ollut tapahtumia nyt tässä kuussa. Nyt tällä viikolla on juhannus! Jee! Peukkua. Ja olen matkalle Kemijöön. Tai sanotaanko näin päin, että en suoranaisesti sano minne, mutta sanotaan hups, sanoin sen jo Kemijöön eli länteen. Ja siellä on varsinaiset happeningit rakkaiden ystävieni kanssa. Jäätin sen jälkeen, uskokaa tai jälkeen niin kauan kun mä oon ollut työtön, niin nyt mulla alkaa oikeasti työt. Ja se on työharjoittelu, koska mä oon ollut liian pitkään poissa, niin mun pitää aloittaa alusta. Ja ensimmäinen jakso on 6 kokonaista viikkoa ja 5 päivää ja sen jälkeen 2 vapaa päivää ja sitten hyppään seuraavaan. Eli olen niinku työllistetty. Mutta onneksi tässä on vielä pari pikku tapahtumaa, jotka rikkoo kivasti, että en mene ihan tukkaputkella joka paikkaan. Eli life update, no, niin syön terveellisesti, yritän olla paljon ulkona, tehdä kaikkea mukavaa. Ja, eli minä niinku tyyppinä elän tapahtumista ja ystävien läheisyydestä ja niiden kanssa oleilusta, chillailusta. Eli oikeasti ihmiset, elämä ei ole niin vakavaa, kun voi oikeasti myöskin ottaa se chillaten. Eli nyt on tämä video tehty ja se on 3 minuuttia ja